tervetuloa taas uuteen tavarapyörän videoon. Tänään katsotaan vähän kaksipyöräisiä tavarapyörää. Meillä on täällä Babboy City Mountain, Yamahan keskimoottorilla, hydraulisilla jarruilla ja Enviolon vaihteistolla. Huippulaadukas, korkeatasoinen villari. Vierestä löytyy Buckwheats, joka on saatavilla joko hydraulisilla tai rullajarruilla, useilla eri vaihteistolla ja Shimanon keskimoottorilla. Täältä keskeltä löytyy jotain uutta ja jännittävää, nimittäin Cargoon, uusi hollantilainen uutuus. Käyttää Boschin korkeinta Cargolinen moottoria, hihnavetoa ja Enviolon vaihteistoa. Se on myös saatavilla ketjuvaihteella. Ehkä kaikista jännittävin ominaisuus tässä pyörässä on uusi ovi, jonka näittekin tuossa alussa, joka mahdollistaa lasten itsenäisen kulkemisen pyörään ja ulos. Ovi ei aukea, mikäli pyörä on alhaalla seisontatuelta, joten lapset eivät pääse sitä vauhdista avaamaan. Myös edessä on joustokeula, joka pehmittää matkaa. Seuraavaksi Urban Arrow, tavarapyörien klassikko, paras koskaan rakennettu tavarapyörä. No, valittavissa on kaikista Boschin eri moottoreista teille sopivin vaihtoehto. Pyörä tulee aina hydraulisilla levyjarruilla ja Enviolon napavaihteistolla. Laatikko on erittäin syvä, joten lapset istuvat siellä turvassa. Sitten on punainen kuin Ferrari, nopea kuin Bullit, kenties maailman nopein tavarapyörä. Bullit tulee Tanskasta, useissa eri väreissä, aina Shimanon moottorilla, hydraulisilla jarruilla ja useilla eri voimansiirron ratkaisulla, joko hihnalla tai ketjulla. Sama pätee näihin kuin kaikkiin muihinkin, eli pakko tulla koeajamaan, jotta löytää parhaan. Tervetuloa, kiitos kun katsoitte videon, heido!